pitääkö nämä saatana lentävät paskapommittaa nyt jonkun ilmahyökkäyksen? Mä en ole vielä elämässäni päässyt kokemaan sitä ilon hetkeä, kun tuntee sen 50 grammaa silkkaa linnun paskaa tippuvan omaan päänahkaansa. Mielelläni sen jätän kokemattakin. Tässä kun tulee täällä vesillä liikuttua, niin tulee semmoset nostalgiset fiilikset niistä ajoista ennen vuotta 2009, kun meillä oli Vantaallakin, oli siellä oma meren rantaa siellä Porvarin lahdella, Vuosaaren kulmilla. Vantaahan oli tosiaan rannikkokaupunki, vaikka se oli hyvin pieni se meidän ranta-alue siellä. Ja Helsingin herrat sitten silloin päätti kerran kierrouksissaan, että oliko olisi kiva, kun saataisiin vähän lisää lääniä tänne pääkaupunkiin, että voitaisiin rakentaa taloja ja tehdä jotakin mukavaa pientä temmellystä. Ja niinpä ne sitten tälleen hyvin mielivaltaisesti suunnilleen perustuslakia vastaan sitten Helsingin johto päätti, että viiä Vantaalta se merenpohja, jotta saadaan suora yhteys Sipooseen siitä yhteistä rajaa ja sitten viedään Östersundomi Sipoosta. Ja sitten on oma semmoinen kiva maalaiskylä, mistä voidaan tehdä suurkaupunki asuttaa vähintään 200 000 uutta asukasta. Ja taas Helsinki kukoistaa ja loistaa. Niin, no sittenhän meiltä vietiin se merenranta ja katkaistiin se yhteys sinne mereen, kun Helsingin herrat sitten ahneuksissa otti sen 24 kilometriä Västerkullan Kiila-nimisen alueen siitä, ja niin oli Vantaalta viety merenranta. Sitten veivät Östersundomin, sotarummut Päristen, ja kuinka ollakaan, joku sitten sipolainen maanviljelijä katkiruuksissaan kävi sitten sinne metsiin ja pelloille levittelemässä 600 kiloa liitoravan paskaa, jotta nyt sitten tämä maanviljelijä olisi välttynyt siltä, että Helsingin herrat olisivat ihan paskalla hinnalla pakkolunastaneet hänen maansa ja tehneet sinne metroaseman ja ostoskeskuksen sekä Grovin. Ja näin sitten ympäristö tai biologit pysty toteamaan, että valitettavasti täällä Östersundomin metsässä on nyt sitä liito-oravan jätöstä niin paljon, että on täysin niin kuin hullu ajatuskaan, että tänne mitään ruvettaisiin tekemään hakkuita. Että tämähän on mahtavaa luonnontilaista metsää, missä on näitä harvinaisia liito-oravia. Niinpä sitten Helsinki ei tule Östersundomilla tekemään ikinä mitään. Ja tämä maanviljelijätarinakin oli omasta päästä revitty, mutta aina ihan mahdollinenkin. Olisi se nyt ihan hirveetä, jos on 1600-luvulta asti vaikka oma suku viljellyt siellä ja sitten tuleekin helsinkiläiset ja sanoo, että anteeksi, tossa olisi teille 100 000 euroa, että täällä voisi täältä uudesta Helsingistä saada jonkun yksiö jostain Kontulasta, että tämä mitä nyt valitettavasti lähtee, niin me otetaan nämä maat ja tehdään tänne vähän taloja, niin ei se tietenkään mitään taivaamannaa olisi, ja sellaistahan nuo pakkolunastuskaupat on ihan paskaa käteen meininkin. Mut kyllä se katkeruus elää ainakin mussa vielä, että meiltä vietiin vantaalaisilta se merenrantaa. Et se on ihan hirveä juttu, että perkele sentään. Ois siellä oman kaupungin merenrannalla voinut käydä heittelemässä. Ja pari vuotta sitten kävi just sen lintujakin katselemassa, saalistamassa. Kiikarilla saalistin lintuja siellä Porvarin lahden kosteikoissa ryvin eteenpäin sisulla ja tarmokkuudella. Joo, siitä oli hyvä kolumni kerran, erittäin lyhyt kolumni Hesarissa, missä just se kirjoitti, että nyt Helsingillä on tämmönen oma maalaissiirtokunta Sipoossa ja luultavasti tulee pysymään entisellään. Eli aikamoinen kauppa oli, että mitään hyötyä hän ei nyt sit loppujen lopuksi saa muuta kuin, että kohta ne varmaan Östersundomin infrastruktuuria rupeavat miljardiluokan rahoilla korjaamaan, koska täytyyhän sitä nyt Helsingissä sentään olla toimiva kunnallistekniikka ja tiestön pitää olla aivan uutta. Niin sehän voi olla hyvin mahdollista, että täällä kohta harrastetaan sellaista peliä. On se muuten hienoa silti, että Helsingillä on nyt tämmönen oma maalaiskylä ihan oikeasti, kun kuitenkin tuolla, ketkä oikeasti maalla asuu, niin kuulee välillä aika hyviä juttuja siitä, mitä se Helsinki sitten voi olla, kun ei siellä ole kuulemma puita eikä mitään metsäksi kutsuttavaa aluetta tai mitään niin kuin ripettäkään siitä luonnosta, niin siellähän ne vaan Östersundomissa vetelee jontikalla pellolla ne ruottinkieliset varmarit jokerien paita päällä, että hurraa hurraa.
Siellä voi vähän Helsingin kuva heittää, no perkeleen. Käyköhän meillä nipat. Se on muuten nyt kovaa kiinni. Mut joo. Mä lähden nyt irrottaa, niin tämähän on ihan normisetti. Semmonen juttu sitten. Ei muuta kuin, että meiltä vietiin merenranta. Ja kyllä näin jaksaa vituttaa, vaikka siitäkin on yli 5 vuotta. Siellä on nyt sitten Helsingin herroilla oma semmonen kesälaidu, missä ne voi mennä ja ihastella tätä pääkaupungin vehreyttä ja luontoa ja näin pois. Tällainen sintti. Laitetaanpa tää nyt takaisin. Että sen verran pikkukala. Ja se voi olla, että mä lähden kohta pois, niin ei sitä kannata nyt ehkä ihan yhtä kalaa ottaa. Niin. Kun nyt tän ihan tälleen seminätisti yrittää saada irti, niin se varmaan vielä voi jatkaa elämäänsä. Sinne holaa. No niin, se saa sitten vielä 2 vuotta kasvaa ja sitten kohtaamme uudelleen näissä merkeissä. Joo, kyllähän se oma vantaalainen merenranta kiehtoisi tälle niin kuin syntyperäisenä vantaalaisena, että paljaselkäinen vantaalainen samassa osoitteessa Vantaalla elänyt koko lyhyen elämäänsä. Tosin kyllähän silloin aikanaan niin äiti muori kävi kyllä niitä vitun nahkojansa venyttelemässä Espoon puolella, mutta muuten on kyllä oltu Vantaalla. Ja ei ehkä poiskaan nyt muuteta sitten. Tai minä en ehkä muuta, ei sitä tiedä. Näin ikään. Meinaa, kun vanhemman nyt on vaan puhellut, että kai ne nyt sitten eläkkeellä, niin ei ne nyt sitten jaksas asua enää omakotitalossa, niin että muuttaisivat jonnekin kerrostalokämppään, niin osa se nyt sääli, jos kotitalo menisi jollekin vieraalle, niin sehän täytyy sitten edullisesti ostaa vanhemmilta, niin no en tiedä, mutta tuli nyt vaan mieleen, että näin voi asiat mennä tässä elämässä. Kuka näitäkään tiedä? En minä ainakaan. Nyt olemme yksi ruotsalainen miten se pitäisi sanoa? Olemme nyt yhden ruotsalaisen uistimen verran köyhempiä tässä. Heitin ja en tiedä, menikö tässä siima sitten vaan sotkuu jotenkin. Ja lensi tonne aburefleksi. Hyvä uistin kyllä. Että se vaan lävähti poikki se siima. Välillä on käynyt tälleen, että tää oli tänä vuonna vasta toinen uisti, mikä menetettiin. Et se oli kanssa abun lippa, mikä menetettiin eka kertaa. Ja se oli joku kaisella, niin mä ajattelin, että perkele nyt riuhtaistaan. Ja se katkes, se oli silloin, kun oltiin siellä kaverien mökillä tässä taannoin. Niin täytyy sanoa, että niin kuin kadehdittavan kauas se uistin kyllä lensi, kun nyt miettii, että mä tästä heitin, niin se meni melkein tonne rantaa. Niin on se nyt jumalauta kumma, kun ikinä saa noin pitkälle heitettyä, niin sitten näkee, että se on mahdollista tosiaan. Se on oikeastaan aika jännää, että se voi lentää. No tietysti se siimaa jarruta sitä. Täällä muuten usvaa tulee, kun tää kamerakin oli linssi ihan huurussa ennen kuin kun rupesin kuvaamaan. Joo, kyllä mä nyt pistän tästä vielä peruketta vaan kiinni, että saa sitten heti kalasteltua. En mä nyt tiedä, onko tässä enää järkeä muuta kuin lähtee uistelle menemään tonne omalle kodolle päin, mut joo. En ota sellaista niilomaista itkupotkuraivaria, että tän takia en kalasta, kun menee niitä uistimia aina pohjaan, niin no. Se harmittaa kyllä aina vähän se, mut ei harmita onneksi. Se vähän niinku on tämän homman suola, on tässä heitetty aika arvokkaitakin uistimia, mut näinhän se on. Tietysti se on aina, että sossu ei aina maksa uusia uistimia, niin se on tietysti vähän hankalampi juttu ja tuo vähän itkun aihetta. Mutta näin poispäin. Näin menetettiin uistin, tälleen otettiin asia hyvin rauhallisestikin. Jaa, ottihan ruotsin suomalaisten tekemään lusikkaan tämmönen hauen benikka. Perkeleen pihit. Taas voimme puhua tästä kuuluisesta perkeleen pihdeistä. Tää näkyy muuten joku pyrstö suussa.
Särjen pyrstö näkyy suussa. Ai perkele. Älä nyt hätäile. Nyt se saatana oksen sen särjen ulos. Perkele. Tää on yhdestä, ei kun kahdesta väkäisestä vaan kiinni. Tää on aina ikävää saada kalaa. Joo, ei tällä voi tehdä mitään. Valitettavasti. En mä voi tätä saada irti. Mä kyllä lupaan hommaa ne pihittäni. Isän ja pojan ja pyhän hengen nimeen. Joo, ei voi mitään. Aina voi käydä myös näin. Ei halua sinänsä mitään vikaa, mutta kun tää on vähän pikkuna. Tämmösen se oli syönyt. Komeesti on sulanut. Pitää särki takas veteen. Aika ahne kala täytyy sanoa, kun eka syö särki ja sit uisti. Niin. Heti perkele haki lokkisen. Ottaiskohan se tänkin? Tää on vähän turha pieni nyt niinku ruokakalaksi. Perkele. Toi verenvuoto saas nyt lakkaa, mutta ei se tietenkään lakkaa. Kukaan siinä joku isompikin? No on siinä. Tuo lokkikin kohta kyllästyy venaa tässä. On se kyllä pahasti tomottanut. Siitä mihinkään pääsee. Kokeillaan nyt tommosta temppua. Et lähde lokki minnekään. Täältä tulee ihan just lisää visua. Ei sit mitään. Sitten katsotaan tosta vielä. No niin, nyt siellä. Sitten nää sormetkin täällä vaan ihan veressä lilluu ja kaikki on taas niin ihanasti rempalla. Hyvin pitkällinen prosessi. Mutta hei nyt lokki, älä hätäile. Kokeillaas. Kui. Noni. Siitä ensimmäinen. Eikö? Hei lokki. Hei. Nyt tonne. Nyt on pakko se lokinsa. No ei se saatana saa niitä. No ne uppostivat. Hyvin meni taas perin. Tuli sellainen juttu mieleen, että tää taustalla oleva biisi, Irvinin Muta kuono ja lakupelle, niin kaikki Suomen omat Ku Klux Klan ukot ja muut tämmöset juppiniska rasistit on ottanut tän omaks tunnuksbiisikseen ja kaikki porukat ottaa tän ihan sanalleen tän laulun sanoman. Todellisuudessa tää on Veksi Salmi kirjoittanut sarkastisuuden trolli naamalla tämän laulun, siis niinku sarkasmilla, että tässä vähän niinku naureskeltiin tälle suomalaiselle kulttuurille, missä ollaan sille, että perkele tänne ei mitkään neekerit tulla, niin se on sarkastisesti kirjoitettu laulu, mutta kukaan ei ole sitä ymmärtänyt täällä meidän korkeakulttuurisessa maassa, joten ei tässä muuta. Joo, tälleen me täällä uistellaan. Komea on taas keli.
Muistakaa, että se ei ole mikään rasistinen biisi, vaan sarkasmi. Jaha. Mikähän täällä on? Kyllä se vähän hauelta näyttää. Siinä ei se taisi olla toinen heittoni. No nythän se perkele pääsi pois. No vittu! Sinne meni kalikokätti. Oi jumalauta, oliks mä jättänyt tän auki? Kyllä. Aplodit. Joko mä olin jättänyt se auki tai sit se pysty puremaan se auki. Se on aina mahdollista, ainakin tää on aika taipunut. Semmonen hauki, saatana. Joo, se on kyllä periaatteessa mahdollista, että se on purussa auki, mut sinnehän lähti, saatana. No ei tässä muuta kuin alkaa ihan järin ihmetyttää, että kun ei vaan perkele tuota kalaa tullakseen, että mistäkään sekin liian johtuu, että aika samat paikat koluttu kuin viime vuonna ja melko samoilla vehkeillä. Ja mä näin suistelutekniikoissa mietin, että olisiko se siitä, että viime vuonna kun mä soudin, niin mä tein aika paljon taukoja ja soudin silleen hitaasti, että vedin esimerkiksi yhden tämmösen niin kuin pitkän hitahkon vedon ja sitten ajelehdin siihen semmoset 10 metriä, että se vauhti aina ehti hidastua, mutta tänä kesä mä oon vaan vetänyt suoraan soutua ja vielä kaiken lisäksi aika kovaakin niin kuin tälleen, niin ei se oikein se kala välttämättä niin siitä kiinnostu, jos se vaappu vaan menee tolleen, että se on usein se, että kun se alkaa loppuu se vauhti ja sitten jos se on uppoava uusi, niin kun se uppoo, niin se on usein se, mikä saa kalan innostumaan, että nyt syömään. Vähän joo, rupee mietityttää, että missä tää vika on, kun joka päivä on kuitenkin oikeastaan kalalla käynyt sit heittelemässä tai uistelemässä. No äsken tietysti oli kala, mutta luultavasti se puri sen auki sen luko, vaikka kuulostaa aika oudolta, mutta en mä kyllä ikinä oo muistaakseni jättänyt auki sitä lukkoa. Ja en tiedä, olisiko se nyt aukikaan ollut. Tuntuu aika epäuskottavaa, mutta tietysti se on aina mahdollista. Siitähän olisi vaikka yhdet pullat pyöräyttänyt. Kyllä se nyt sen verran näytti kuitenkin kookas olevan kala. Mutta ei sille mitään mahattaa sitä vittu, että pitää yrittää tai sitten lopettaa ja lähtee himaan lomaksi. Kohtaan se on lomakin loppu, niin mitäs tässä turhaa aikaansa tällä saatana palellessa kuluttaa. Ei mitään saa kuitenkaan, niin himaa vaan mietiskelemään koulun alkua ja sitä ihanuutta, mitä se koulu tuo tullessaan. Perkele sentään. Mikähän se sitten on ollut, että viime vuonna, no, uistimet tietysti vaihtuu niinku kalojenkin mielestä, mikä on se niiden suosikki siis, mutta aika paljon tässä on kokeiltu, että se oli se oma ihan hyvä, mutta ei sekään ole nyt pelittänyt. Vähän on ollut heikkoa. Nyt ollaan keskellä järveä täältä, ettei muutakaan pitäisi mitään tulla tämmöisillä pintakulkuisilla pikkuvaapuilla. Mitään kalaa täältä järven seliltä. Tietysti haukia täältä voi saada kesällä syvänne vaapulla ja isoakin haukea, koska tuolla on noin syvät kohdat, niin missä on viileä vesi, niin siellä iso hauki tykkää olla tälleen, kun tää pintavesi on liian lämmintä sen mieleen. Niin silloin voi olla joka menee nyt vaikka 6 metriä joku vaappu, niin semmoisella on kyllä sanottavansa isolle hauelle täällä järven selillä. Mä jatkan nyt tässä tätä vitutuksen potemista ja katsotaan, että jaksaako tässä enää tänä kesänä hirveästi kalastella, kun saalis on mitä on, niin hittu tässä sitten turhaa. Joo. Ei ole semmoset uimisjututkaan nyt silleen samalla tavalla niinku innostanut kuin viime kesinä, kun se vesi on ollut sellaista 25 asteista, niin kyllähän siinä on kelvannut polskutella monta tuntia päivässä, mutta ei nyt oikein innostu tuonne 20 asteeseen veteen, että on se sen verran kylmän tunnusta. Ei se yksin oikeastaan, kun ei täällä nyt ole muuta kuin minä ja mun faija, niin ei se yksin uimu, niin se on ihan perseestä suorastaan yksin siellä vaan ihmetellä. Tällä ei ole sitäkään tullut tehtyä, että ihan hukkaan valuu koko kesäloma. Kyllä viime kesää se oli paljon aukusampaa aikaa, mutta nykyään on kaikki ihan päin pois. Jees. No niin. Nyt on sisu. Ja siimatkin sotkussa. Onko
katsotaan, onko se hauki vai iso. Hauelta vaikuttaa. No voi vittu! Saatana. Pääs irti, perkele. Nyt alkaa vituttaa nää kala-asiat ihan oikeesti. Vittu saatana. Nonni. Just näin. Se oli ihan hyvän kokoinen hauki. En varmaan sitten kiskassut tarpeeksi lujaa tai jotain muuta paskea. Vittuko näistä tietämään? Rupee vaan pikkuhiljaa ärsyttää tää touhu. Menettää vaan kaloja, saatana. Kai se on pakko jatkaa. Vittu, että alkaa vituttaa tää saatanan kuvailuinto, ettei tää voi kalassa ihminen käydä ilman tätä saatanan GoProta, että siinä taas meni hyvä kala ja perkele, se varmaan jäi siihen seniorivaappuun kiinni, kun se irtos siinä sen siiman kohdalla, kun ne siimat meni sotkuun ja se vappa taipui siis seniori, se maattoi, että on pohjaa, se ottaa ja rupesi kelaa, niin vittu siellä, se vähän niinku olisi siimakin liikkunut sivuttaa ja saattaa olla roskakin, mutta vaikutti hyvin paljon kalalta ja sitten taas rupesi laittaa kiinni, ei vittu mitään, kamera päälle ja en tiedä sitten, mikä siinä oli, etteihän silloin kun sä laitat toisella käy kameraa kiinni ja toisella pidät vapaa, niin ei sitä siimaa saa kauhean niinku tiukkana pidettyä, niin vittu se meni toisen kerran, niin tää lähtee ihan just jäähylle tää kamera. Vittu vien autoa ja lopetan koko paskan. Siinä nyt vituttaa sen verran, että tämmönen Jonni joutava kuvailu ja kaiken maailman nääkin ihan paskaa tämmöset videot, mitään tapahdu. Tää oli sitten viimeinen video, että viimeisenä kuvakulmana näette ton saaren, että se oli sitten siinä tämä vitun YouTube-ura.